Terve. Ollaan menossa sitä rankakuormaa hakemaan. Ja saa nähdä, päästäänkö tämä liukas mäki ylös. Tämä kuorma jo hajiin, niin meni vähän varomattomasti eka kuormalla tuonne mäjen päälle. Niin enpä pääsykään. Ei riittänyt pitoon. Näkee, siinä on nastat kuopinut, niin piti laittaa lukkokin päälle ja hakea tätä reunasta vähän pituua. Saa nähdä. Tässä se meinasi jäädä sutimaan. Nyt nousee ihan hyvästi kohti tuota laijasta pituun. Ja otetaanpa lukko päältä, niin paremmin tuota et mä oon lähennyt mihin. Pitääkö mun laittaa vieläkin sen päärin? Liukasta, niin ei tahtonut päästä tuonne kinkaman päälle. Tämä vettää perse poikittaista nyt tässä. Oho, ihan poikittaa mennyt. Mikä siellä? Siinähän se näkyy, niin sekaranka läjää, niin koitetaan tuosta ottaa mitä sopii kyllä. Siinä on koivua ja siinä on kans, niin kierrettää tuossa tuo mänty ympäri, tuosta ympäri puukäännös tehdään tässä. Tästä ikäänsä. Tuo kierrittää tämä puskan. Mä pistän tuota linkkupuomi ääriasentoon. Katsotaan, sopiiko se menemään siihen. Olla jo vähän liian tiukka käännös, meinas ottaa jo renkaassa. No sieltä se kärry tulee perässä. Tässä on muuten aika paksu mänty ja kuusi. Noihin ei tuo 5/3 ponssen koura yletäkään ihan. Saadaan suoristettua. Linkkupuomia ajettamaan asemmin tuohon pinon vierelle ja kokeillaan haristella siitä tuota kuorma tällä vanhalla kuormalla. Onko tämä 88 mallia tämä patruuna 3200. Jos tuosta saas jonkunlaisen kuorman tehtyä. Mä vien tuon jalustan tuonne ulos. Siinä on muuten
hirvet parkanut haavoista kuori. Mielussaa evästä on. Joo, pistettä tämä, tai mitä tästä sekarankalajasta sopii kyytiin. Nakataan tähän kyytille. Tuosta kavonut kuppi pitäisi jostakin metästä. Jos sattuisi löytyy. Tuolla näkyy. Hirvet merkannut, että mitkä kuuset pitäisi poistaa niiden mielessä leimauksen suorittaminen. Tuosta. Melko tuulihan tuo on ollut. Kantohanget nyt kestää. Täällä. Ja tässä pitää. Melko lailla kävee. Mistähän tuota. Tuosta taittaa aika lailla nähdä. Täältä käy haristelemassa tuolla.
Näkyyköhän sieltä mitään, jospa sitä näkyy. En laita tuon tämän vemmäksi, niin vaikeutuu vaan kuormaus, kun siinä loppuu liike.